Hei vaan ja tervetuloa kuulemaan vielä paremmasta elämästä. Moni meistä tarvitsee vanhetessaan tukea ja apua. Tällä kertaa kuuletkin hyvistä vanhuuden päivistä. Meille selviää myös, millaisia avaimia itsensä kehittämiseen NLP antaa. Ihan aluksi kuulet kuitenkin, mitä hyvää otsoni voi meille tehdä. Otsoniterapia on hoito, joka auttaa hyvin moneen vaivaan, mutta monesti ihmiselle, kun kuulee sanan otsoni, niin tulee mieleen, että hei, sehän on jotakin epäterveellistä, tuolla ylhäällä olevaa ainetta. Kerropas ihan alkuun, Miika, että mitä se otsoni ja otsoniterapia on? No otsoni itsessään on hapen kolmiatominen muoto, eli kysymys on tosiaan ihan samasta aineesta, mikä tuolla yläilmakehässä on suojaamassa maapalloa haitalliselta UV-säteilyltä, ja toisaalta se on myös ilman saaste tässä alemmassa ilmakehässä. Mutta otsoni itsessään, silloin kun sitä käytetään terapeuttisesti, niin silloin sitä ei hengitetä. Eli keuhkot ovat hyvin herkkiä otsonille, sitä en kiistä, mutta sen sijaan esimerkiksi veressä ja monissa muissa kudoksissa on runsaasti antioksidantteja, jotka neutraloivat otsonin haittavaikutukset. Ja otsoniterapioissa käytettävä otsoni ei ole myrkyllistä. Kuinka sitten otsonia käytetään hoidoissa? Tyypillisimmät hoitomuodot ovat erilaiset injektiot ja infuusiohoidot. Eli otsonia voidaan injektoida esimerkiksi paikkoihin, joissa on kipuja, joissa on tulehduksia, esimerkiksi ihon alle, lihakseen, sitten ihan jopa syöpäkasvaimiin on injektoitu otsonia. Jos on vaikkapa akne, niin sen finnin alle ja kipu siitä lähtee hyvin nopeasti ja alkaa sitten muutenkin paranemisprosessi. Ja sitten nämä suonensisaiset infuusiohoidot, ne ovat myös hyvin tyypillisiä, mitä täällä Jyväskylässäkin paljon suoritetaan. Normaali toimenpide on tällainen otsoni autohemoterapia, missä otetaan potilaalta noin pari desilitraa verta, käsitellään se antikoagulantilla, joka estää veren hyytymisen, ja sen jälkeen otsonilla, ja sen jälkeen infusoidaan takaisin potilaaseen. Ja vielä yksinkertaisempi toimenpide on sitten infusoida fysiologista otsonoitua suolaliuosta. Ja tämän lisäksi on sitten olemassa myös muita, ennen kaikkea paikallisia hoitoja, eli jos on esimerkiksi säärihaava tai muita ulkoisia infektioita, kuten märkärupia, voidaan tätä aluetta otsonoida paikallisesti, esimerkiksi pistämällä jalkapussiin ja kierrättämällä happiotsonikaasua tämän hoidettavan alueen ympärillä. Ja sitten esimerkiksi suolihuuhtelu otsonikaasulla on hyvin tyypillinen toimenpide. Otsonin reaktiotuotteet, ne imeytyvät myös suolistosta verenkiertoon ja sillä tavalla saadaan aika lailla vastaava vaikutus kuin suonen sisäisestä hoidosta. Ja sitten on nämä otsonoidut öljyt, joilla voidaan paikallisesti hoitaa erilaisia ihotauteja, ennen kaikkea infektioita, kuten jalkasieniä, märkärupea, avohaavoja, palovammoja, mutta myös ihan esimerkiksi aknea ja muunlaisia ihotulehduksia. Eli otsoni vaikuttaa hyvin laajalla kirjalla sitten erilaisiin tauteihin. Kyllä. Mihin se otsoniterapian vaikutus sitten oikein perustuu? No, varsinkin näissä suonensisäisissä hoidoissa niin vaikutus perustuu ennen kaikkea otsoniterapian kykyyn tehostaa elimistön hapen saantia. Verisuonet aavistuksen laajenevat varsinkin niillä alueilla, jotka kärsivät hapen puutteesta. Tämän lisäksi otsoni lisää tällaisen entsyymin tuotantoa, joka tehostaa hapen vapautumista hemoglobiinista kudoksille ja toisaalta hapen sitoutumista keuhkoissa hemoglobiiniin. Eli tällä tavalla elimistön hapen saanti todellakin tehostuu ja elimistö pystyy tuottamaan solutasolla sitten huomattavasti enemmän energiaa. Ja tällä tavalla niin otsoni pystyy auttamaan hyvin moniin erilaisiin tauteihin. On hyvin harvoja oireita, mihin siitä ei ole mitään apua. Eli kun puhutaan näinkin tehokkaasta aineesta ja hoidosta, niin voiko sitten olla vaarallista otsonin kanssa tehdä hoitoja? Kaikki aineet ovat myrkyllisiä, jos niitä käytetään väärin. Ja sama juttu on myös otsonin kanssa. Eli erilaisia injektiohoitoja esimerkiksi jos annetaan, niin totta kai täytyy olla tarkka siihen, että mihin injektoidaan ja miten paljon. Myös otsoni itsessään on kuitenkin voimakas hapetin, eli täytyy pitää huolta, että sitä ei pääse hengitysilmaan, ei pääse keuhkoihin, jotka ovat hyvin herkkiä otsonille. Mutta jos hoidot suoritetaan oikein, niin riskit ovat hyvin minimaalisia. Ja tuloksia syntyy. Onko sitten joitakin esteitä, kun tuossa tuli jo esille, että hyvin laaja kirjo on, mihin otsonihoito tepsii, mutta milloin et suosittelisi sitten? Sellainen tilanne on ennen kaikkea potilailla, kelle on suoritettu elinsiirrännäisiä. Eli otsoni kuitenkin se tehostaa immuniteettia ja tällaisissa tapauksissa on olemassa riski, että elimistö alkaa hylkiä tätä siirrännäiselintä. Ja vaikka en 100% varma olekaan, etteikö otsoniterapia voisi soveltua myös tällaisille ihmisille, niin ei lähdetä riskeeraamaan. Toisaalta otsoniterapia tehostaa aineenvaihduntaa.
aineenvaihduntaa tehostaa myös muun muassa kilpirauhasen liikatoiminta. Ja jos on huomattavaa kilpirauhasen liikatoimintaa, niin silloin toki punnitaan hyötyjä ja haittoja ennen kuin lähdetään tällaisia toimenpiteitä suorittamaan. Tietysti tietyissä toimenpiteissä, niin jos potilaan yleiskunto on äärimmäisen huono, niin silloin mietitään, että lähdetäänkö vielä Suomessa vaihtoehtoisiksi luokiteltavia hoitoja niin suorittamaan. Miten tämä otsoniterapia muuten on tullut tänne Suomeen? Tämä sai alkunsa oikeastaan 90-luvun lopulla, niin oma isäni, joka oli hyvin kiinnostunut erilaisista vaihtoehtohoidoista ja hänellä oli itsellään krooninen tauti, johon etsi apua, oli törmännyt tähän otsoniin ja pyysi minua sitten etsimään tietoa. Aihetta oli tosiaan niin mielenkiintoista tutkia ja siitä löytyi sitten paljon tietoa. Ja ajattelin, että eiköhän tästä voisi jonkunlaisen kirjasen tai vihkosen kirjoittaa. Ja minua pyydettiin sitten luennoimaan erilaisiin tilaisuuksiin ja eräälle luennolle sitten tuli tällainen Ari Viinikainen niminen henkilö, joka on mukana myös tässä Suomen otsoniterapiassa. Ja luettuaan tämän mun kirjan, hän sitten huomasi, että tätä otsonia on tutkittu erittäin paljon Venäjällä, ennen kaikkea Nizhny Novgorodin alueella. Ja hän pyysi sitten minua, että lähdetään käymään siellä ja vierailimme siellä paikallisissa sairaaloissa. Ja Ari päätti, että kyllä näitä laitteita pitää Suomeen saada. Ja kun täältä Jyväskylän alueelta löytyi vielä lääkäri, joka innostui kokeilemaan ja hyviä tuloksia saatuaan, niin suostui sitten mukaan tähän lähtemään, niin tuossa vuoden 2007 alussa niin tänne Jyväskylään sitten perustettiin ensimmäinen otsoniklinikka ja nyt näitä on sitten tullut myös muualle Suomeen. Itse olet ammatiltasi tutkija ja myöskin tästä otsoniterapiasta on useita tutkimuksia. Millaista tieteellistä näyttöä hoidon toimivuudesta on? Hoidon toimivuudesta on runsaasti tieteellistä näyttöä lukuisiin eri tauteihin, mutta ongelmana on se, että nämä tutkimukset on pääasiassa suoritettu esimerkiksi Venäjällä ja muissa entisen Neuvostoliiton maissa, Saksassa ja Kuubassa, ja ne on julkaistu ei-englanninkielisiin pieniin julkaisuihin. Toki länsimaisista tunnetuistakin tiedejulkaisuista löytyy jo yhä enemmän ja enemmän tutkimuksia otsonista. Ja ennen kaikkea Italiassa otsonia on tutkittu varsinkin erilaisten kroonisten selkäkipujen hoitoon, mutta myös runsaasti erilaisiin sydän- ja verisuonitauteihin. Ja otsoni itsessään on hyväksytty hoitomuoto jo muun muassa Espanjassa, myös Kreikassa. Italiassa tällainen hyväksymisprosessi on paraikaa käynnissä. Ja esimerkiksi Espanjassa, Kanariansaarten syöpäinstituutissa, niin tutkitaan otsonin käyttöä myös syöpäpotilaiden hoidossa, mutta vaikka alustavat tulokset ovat olleetkin lupaavia, niin tutkimukset ovat tosiaan vasta alussa. Mutta sieltä voi löytyä sitten apu tulevaisuudessa myöskin syöpään. Toivotaan näin, että en lähde sanomaan, että otsoni olisi parannuskeino syöpään, enkä varsinkaan sitä, että se olisi parannuskeino ainakaan kaikenlaisiin syöpätyyppeihin, mutta ennen kaikkea sillä voidaan lievittää raskaiden syöpähoitojen sivuvaikutuksia ja sitä kautta niin voidaan hoitoennustetta parantaa useassakin syöpätyypissä. Näin ainakin itse henkilökohtaisesti uskon. Ja tähän loppuun nähdään sitten ihan konkreettisesti, että kuinka otsonihoidosta voi olla apua myöskin vähän pienempiin kiputiloihin. Aina ei tarvita lääkärin lähetettä tänne. Mitäs me, Susanna, nyt sitten minulle tehdään? Eli nyt tehdään sinulle tämmöinen otsonikuppaus. Ja imeytetään tämmöistä otsonoitua oliiviöljyä tänne sun yläselän alueelle. Monesti jos on toimistotyötä tekee tai paljon staattista työtä, niin tänne yläselän alueelle lihaksiin tulee kireyksiä. Ja tämmöisellä otsonoidulla oliiviöljykuppauksella niin voidaan lievittää sitä kiputilaa ja laukaista sitä lihasten kireyttä ja jännitystä. Valtaosa meidän otsoniterapiaklinikan asiakkaista niin tulevat lääkärin vastaanoton kautta, eli hoidetaan paljon näitä kroonisia sairauksia, vakavampia sairauksia, joihin käytetään suonen sisäisiä hoitoja. Mutta tänne voi myös tulla tämmöisiin matalan kynnyksen hoitoihin, eli hoidattavan niskahartiavaivoja, alaselän pienempiä kiputiloja. Tämmöisellä alipainekuppauslaitteella niin imeytetään tätä otsoniöljyä tänne pintaverenkiertoon. Mites muuten, kun tämmöisiä otsonihoitoja sitten otetaan, niin onko se yhden kerran hoito vai useampi sitten, kun auttaa? No käytännössä parhaimman tehon näistä otsonihoidosta saa silloin, kun ottaa sarjahoitoja. Tämmöistä kuppausta niin kerta viikko, sarjahoito 3-5 kertaan, niin alkaa jo tuottaa tuloksia. Samoin jos tämmöisiä suonen sisäisiä hoitoja tehdään, niin niissäkin yleensä lääkäri suosittelee, että niitä otetaan muutaman hoidon sarja, jotta se vaikutus sitten alkaa tuntumaan elimistössä. Voiko tätä hoitoa sitten jotenkin itse edesauttaa kotona? Tämmöisenä itsehoitokeinoina on oivallisia nämä otsonoidut öljyt, eli erilaisten iho-ongelmien hoidossa. Et meillä on hoidettu ihan tällä klinikallakin tämmöisiä vakavia säärihaavoja, mutta öljyjä voi käyttää jatkuvasti myöskin kotona. Sitten on myöskin saatavissa tämmöisiä veden otsonointilaitteita,
joilla voi juomavettä otsonoida kotona. Tällä otsonoidulla vedellä niin on saatu tosi hyviä tuloksia erityisesti tämmöisten suolistosairauksien hoidossa. Tämmöinen säännöllinen otsoniveden nauttiminen niin lievittää sitä tulehdusta. Mites muuten Susanna sitten, kun näissä otsonihoidoissa käydään, niin minkälainen olo on sen jälkeen? Täytyisikö esimerkiksi levätä loppupäivä? Tai? No ei ole oikeastaan mitään semmoista erityistä huomioitavaa, että ihan normaalia arkea voi elää. Aina parempi, jos voi levätä hoidon jälkeen, niin se on hyvä asia. No niin, sitten mä laitan vielä lopuksi sulle pikkasen tätä otsonikaasua sinne ihon alle. Eli nyt tää tehostaa sitten tuota kuppausta. Voi sua ihan pikkasen nipistää, mutta ei. Mitäs muita kohtia kehossa nyt sitten näin voi hoitaa? Periaatteessa selän alueelta voi hoitaa. Nyt me hoidetaan suuta yläselkää, mutta sitten voi hoitaa myöskin alaselän aluetta. Eli monesti kun hoidetaan suonen sisäisesti näitä selkäkipuja, tämmöisiä voimakkaita selkäkipuja, niin sitten niihin yleensä aina yhdistetään myöskin tämä kuppaus- ja injektiohoito. Jännä lämpö kyllä tulee noihin kohtiin, mihin pistät sitä. Joo. Kuinka välittömästi minulta nyt sitten tiukat paikat sieltä hartioista auki? Kyllä, niin nyt varmaan tämän päivän aikana sitten sä huomaat täällä muutoksia. No niin, nyt on injektiot laitettu tänne. Ja hoito on valmis. Sun selkä tuntuukin hyvän lämpimältä. Joo, aika helposti ja kivuttomasti pääsee sitten nauttimaan paremmasta olosta ja vetreämmistä hartioista. Hyvä vanhuus on asia, jonka me jokainen ansaitsemme. Jyväskylän hoivapalveluyhdistys tarjoaa